Moi, mun nimi on Sampsa Kurri. Tällä kertaa meille saapui testiin verkkokauppa.comin Blackstorm Throne-pelituoli. Pistetään videolla tuoli kasaan ja testataan sitä käytännössä. Noniin, pakkaus näyttää aika samalta kuin aikaisemmin, saman kokoinenkin. Painoa täällä on 28,5 kiloa. Otetaan taas aikaa, kuinka kauan meikäläiset kestää kasata tää yksinään. Aika alkaa nyt. Ensimmäisen täältä löytyy jalka. Tää on muovia. Sitten on tyynyt. Ristiselän toki jämäkkää keinonahkaa. Niskatyyny, varmaan jotain velouria. Varoitukset ja asennusohjeet. Sitten on itse istuinosa. Keinonahkaa tämäkin. Käsinojat on erikseen. Tuolijalusta ja kiikkuosa. Täällä on varmaan kaasujousi ja työkalut. Lopuksi vielä istuinosa. Kiikku. Täällä on noin sivusuojat, renkaat, kaasujousi. Sen muovisuojus ja työkalut ja ruuvit. Aloitetaan taas renkaista. Nää varmasti oikein päin. Onpa, on tää menee tonne eteenpäin. Okei, tää kuva näyttää, että ei vittu oo. Ehkä ne on kuitenkin L ja R merkinnät. Oliks näissä jossain? Oli. R. R. Tässä on R. Tossa on L. Ei, Sampsa, ei! Hep. 47,5 minuuttia. Käsinojat tuli pistettyä väärinpäin. Ainakin 7 minuuttia voi ottaa siitä pois, mutta 40 minuuttia varmaan suurin piirtein kasaaminen. Käsinojat oli irrallaan, joten niiden kanssa ruuvattavaa riitti. Toi työkalu nyt ei ollut kyllä ehkä parhaimmasta päästä, eli ehkä kannattaa varautua jollain akkukäyttöisellä ruuvivääntimellä. Noin muuten nyt aika suoraviivainen prosessi. Sitten ei muuta kuin testailemaan pelituolia käytännössä. Se on aika villis kunnossa tällä, kun tässä sivusta. Millä vähän se yleistää? Mä tiedän. Verkkokauppa.com on lanseerannut tänä keväänä myyntiin oman Blackstorm-brändin pelituolin, jonka mallinimi on Throne ja sen hinta on 199€. Mustalla keinonahalla päällystetty Throne-pelituoli on etäältä katsottuna näyttävän näköinen ja muhkeasti muotoiltu. Muita värivaihtoehtoja ei ole. Tuolin yläpainorajaksi on ilmoitettu 150 kiloa, mutta isokokoisempien käyttäjien kannattaa koeistua tuoli ennen ostamista. Sivutuet on muotoiltu niin jyrkästi, että selkänoja saattaa tuntua tukevan sijaan ahtaalta.
Istuinosan tasainen kohta on leveimmillään edestä 40 senttiä ja takaosasta 37 senttiä. Selkänojan leveys kapeimmasta kohdasta on 27 senttiä. Muotoilut sivuttaistuet antavat pelivaraa maksimissaan sentin pari. Tuolin alaosa eli pyörät, pyörien kiinnitysristikko ja käsinojat ovat muovia. Käsinojista löytyy kattavat säätömahdollisuudet, mutta ne tuntuvat todella väljiltä, eikä niiden laatu ole kovinkaan kummoinen, mutta hintaansa nähden ne ovat pelituoleille ominaiset. Tuolia voi nostaa ja laskea kaasujousen avulla oikealta löytyvällä vivulla. Istuin korkeus ala-asennossa on 53 senttiä ja yläasennossa 57 senttiä. Selkänoja on mahdollista kallistaa noin 75 astetta. Kiikun avulla istuinosa on mahdollista kallistaa vielä lisää taaksepäin noin 15 astetta. Kun selkänojan ja kiikun kallistaa niin taakse kuin mahdollista ja istuu vielä itse painoksi tuoliin, makaamisasento viettää alaspäin. Käsinojat on säädettävissä ylös ja alas noin 7 cm, ja niitä on mahdollista säätää lukitusnappien avulla eteen ja taakse sekä oikealle ja vasemmalle. Lisäksi ne kääntyvät sisään ja ulospäin. Tuolissa ei ole integroitua ristiselän tukea, vaan mukana toimitetaan irrallinen, keinonahkainen ja jämäkkä tyyny. Niskatyyny on pehmeä ja päällystetty veloorilla. Blackstorm-pelituolin PU-keinonahka tuntuu jämäkältä, mutta samalla se on varsin kovapintainen ja natisee ikävästi selkänojan hangatessa istuinosaan. Istuinosan profiili viettää taaksepäin ja istuma-asento on poispäin. Tuolissa on mukava köllötellä ja katsella tietokoneelta vaikka elokuvaa, mutta pelaamiseen rento taaksepäin viettävä asento ei ole kuitenkaan kaikkein ergonomisin näppäimistöä ja hiirtä käytettäessä. Kiikun avulla istuinosaa ei saa käännettyä edes vaakatasoon, saati eteenpäin. Kiikku on melko väliä ja klonksuu, vaikka olisi lukittuna. Käsinojen pehmusteet ovat mukavat, mutta muuten käsinojen rakenne ei vakuuta. Jämäkkyydestä ei ole tietoakaan. Blackstorm Throne on musta, muhkeasti muotoiltu peruspelituoli, mutta 199 euron hinnassa näkyvät selvästi kompromissit niin rakenteessa, ergonomiassa ja materiaaleissa. Valitettavasti samoja kompromisseja löytyy myös kalliimmista pelituoleista.